Kemin Lumilinna ja Rovaniemen Snow Shown jäärakennelmat saavat arvoistansa jatkoa. Muhoksella on rakennettu igluja pienen kylällisen verran. Erikoiseksi iglukylän tekee se, että talviasumukset ovat yhden perheen pihapiirissä. Innostus perheen ahkeran lumirakentamiseen heräsi tämän talven trendituotteesta, iglun tekokoneesta. Sepän perheessä ei tänä talvena ole surtu lumisateita. Parasta lunta on sellainen vastasatanut lumi jossakin tuossa -5, -7 asteen lämpötilassa. Ja sitten kaikista vaikeinta sen rakentaminen on silloin, kun lumi on vähän vanhentunut ja välillä päässyt sulamaan ja jäätymään uudelleen, koska se on silloin niin sellaista hienoa sokeria. 1,5 kuukauden aikana Sepän pihalle on kohonnut 3 iglua ja 4. nousee kovaa kyytiä perässä. Se on tuommoinen simppeli siirtomuotti, jota spiraalimaisesti pyörittämällä kerroksella siirretään ylöspäin. Yrjö Sepän innostus iglun rakentamiseen syntyi puhtaasti hauskanpidosta ja kokeilun halusta. Kiinnostus kuitenkin kasvoi sitä mukaan, mitä korkeammalle ensimmäisen iglun seinät kohosivat. Nämä on rakennettu niin kuin luonnonrakenteet yleensä, että sitä mukaan rakennetaan, kun jotakin tarvitaan. Että alun perin oli 1 iglu, se näytti liian pieneltä, piti tehdä vähän isompi ja sitten 3. viereen. Vanhempien viehtymys valkoiseen rakennusaineeseen lienee suurempi kuin jälkikasvulla. Lapsilta löytyy kuitenkin selvät suunnitelmat iglujen käyttötarkoitukseen. Kyllä täällä on ihan hyvät pitää iglujuhlat vaikka. Ja vietä sille iltaa. Esimerkiksi juomalla kaakaota ja syödä pullaa. Kyllä kai täällä on ihan mukavalla yötä. Pääurakoitsija päättääkin ottaa poikansa neuvoista vaarin ja kokeilla miltä unet maistuvat omassa talvimajassa. Mä luulen, että teillä ihan hyvä on nukkua. Hiljasta täällä ainakin on. Riippuu tietysti siitä paljonko täällä sisällä mökätään. Hyvää yötä.